Lehtori Nurmio tässä terve. Mikäs sen kivempaa kuin kauniina aurinkoisena päivänä lähtee merelle kokeilemaan, minkälainen vene on Marex 330 Skandinaavia, minkälaista tekniikkaa se pitää sisällään ja millainen on äänimaailma ja kaikki muut. Käytöstä sen kummemmin Aallokossa ei päässyt testaamaan, semmoista ei juuri tarjolla ollut. Tää on kyllä tosi hyvä tää. Siinä on tää sivuovi just rantautumisen kannalta. Joo, se on rantautumiseen hyvä Joo. Joystick näyttää olevan. Mikäs tekniikka tässä nyt on? Tässä on nyt, tuossa löytyy toi data, eli meillä on Mercurin koneet, 3 litraset 270 heppaa puolellaan, 2 konetta ja joystick-ohjaus ja siitä löytyy sit skyhookit ja kaikki muut niin kun tämänhetkiset hyvät lisävarusteet, mitä nyt tällaiset hallintalaitteet pystyy tarjoamaan. Joo. Tässä vaiheessa ainakin onhan mukava hiljainen, ettei pahemmin melua. Joo, tää on. Ja nyt ajetaan vielä täysin suljettuna niin sanotusti. Eli takaovi on auki ja muuten sitten ollaan niin kuin ihan suljetussa tilassa, niin ääni ei vie yhtään koneen tilaa tai ääntä pois. Active Trim-järjestelmä, eli meillä on automaattivetolaitteen trimmi, joka pitää sen aina optimaalisessa asennossa. Joo. Vähän aikaa odotetaan, että lämmöt nousee koneessa, niin vaikka tänään on ajettukin jo. Joo. Joo, mun kanavalta tosiaan taitaa tästäkin veneestä löytyä semmonen esittely jossain messuilla muistaakseni. Siellä kuvasin konehuoneen kanssa. Tästä lähdetään sitten liukukynnykseen, päästään hyvin nopeasti ja liukukynnyksen yli ja nyt mä menen ihan 2600 kierroksella, eli ei ole edes mätäyttäjä, eli sit jos laittaisi tänne, niin nousis vielä nopeammin. Joo. Meillä on tällä hetkellä Jigbank, joka hoitaa trimmitasot ja sitten Active Trim, joka hoitaa vetolaitteet. Niin meillä on käytännössä tässä se meidän työ, mitä tarvii tehdä. Muuten on sitten ihan tälleen. Meillä on 24 solmua, 23,5 solmua auki ja Ihan on hyvä näkyvyys näköjään tonne, että ei oo tarvitse. Ihan esteettömästi katsoen. Kyllä. Ei oo mitään leveitä pilareita, jotka haittaisi. Joo.
katetun veneen probleema toi käännös. Ja nyt on vauhti 25. Joo, ja 2900 kierrosta. joo, ja kulutus on nyt 30, se on nyt 30 litraa per kone. joo. 30 litraa tunnissa per kone, eli 60 litraa yhteiskulutus tällä vauhdilla. Ääni maailmalta on hyvin hiljainen. Joo, ei tää paha oo. Meillä on nyt esimerkiksi aina pitäisi ajaa ovet kiinni, niin meillä on kaikki ovet auki. Se nostaa Joo. Joo, ja jos vertaa semmosen jonkin 90-luvun sisäperädiisseliin, niin Joo. aivan erilainen äänimaailma. Eli tämmönen pieni piipahdus merellä Marex 330 Skandinaavialla. Se on moro.